Tervetuloa kuuntelemaan Kansan Raamattuseuran tuottamaa ohjelmaa. Tue toimintaamme kansanraamattuseura.fi kautta lahjoita. Kun tavallinen tehtaan edustaja tai kauppamatkustaja tulee paikalle ja tarjoaa tavaroitaan ja esittelee niitä, niin hänellä on jotenkin helpompaa. Hän ottaa sen kapsäkkinsä, jota on siellä mersussaan kuljettanut, ja tuo sen näkyville ja repäisee auki ja alkaa esitellä kellojaan ja korujaan ja vaatteitaan. Ja siitä sitten vaan valkkaamaan ja sovittelemaan. Mutta kun tällaiset suvipäivät ja suuret saarnatalkoot on pantu pyörimään, niin meillä on hiukan toista. Meillä ei ole semmoista näyttöä niin kuin on monella muulla tavallisen asian esittäjällä. Kutsuja on salattu. Aina ollut salattu ja on yhä. Ja sitä merkillisempää sitten kuitenkin on, että seuraajia löytyy. Yhä uusia ja uusia. Arajuuria sun muita juuria. Pieniä ja suuria. Mutta oikeastaan kyllä meilläkin on näyttöä. Silminnäkijöiden todistusta. Salattu Jumala kuitenkin ottaa yhteyttä luotuihinsa lapsiinsa. Jos hän on päättänyt, että hän ottaa kirjeitse yhteyttä, niin onko siinä kenellä mitään suun naputtamista? Jos hän on kerran isä ja luoja, niin hän saa tehdä niin kuin haluaa. Meillä on kirjojen kirja, jossa on näitä Jumalan kirjeitä ihmisille ja tapahtumia. Ja jos kutsujan nimeä kysytään, niin silloin me voimme lukea toisesta Mooseksen kirjasta, sen 3. luvusta tilanteen, jossa ensimmäisen kerran Jumala sanoo nimeensä. Mutta sanoo sen niin juonisti, että ei sitä oikein edes ymmärrä. Kun pensas paloi, oli näyttöä ihmeellisempää kuin tavallisessa palossa, koska pensas ei kulunut, niin sieltä tulen keskeltä, jota Mooses-niminen mies meni katselemaan ja ihmettelemään, niin sieltä kuului ääni, ymmärrettävä ääni, ja ääni mainitsee tämän henkilön nimeen pariin kertaan. Ja sitten kutsuu tämän miehen suureen tehtävään. Ja mies hangottelee vastaan niin kuin ihmiselle näyttää kuuluvan. Ja kun hän on sitten lähdössä jo vähän tehtäväänkin, niin hän sitten vielä lähtiessä sanoo, että mutta kenekäs minä ilmoitan, kun menen sinne israelilaisten luokse, niin mitäs minä sanon? Kuka lähetti? Ja silloin Jumala sanoi, että sano heille, että minä olen lähetti minut. Minä olen. Olen, mikä olen. Olen salattu, mutta ilmoitan sen, minkä hyväksi näen. Ja Jumala on ilmoittanut nyt sen, minkä on hyväksi nähnyt. Entäs sitten kutsutun nimi? Jos kutsujan nimi on minä olen, niin mikä on tämän kutsutun nimi?
luomiskertomuksen yhteydessä Jumala antoi nimen Aadam, joka kuulemma tarkoittaa juuri ihminen. Mutta ihmiselle tuli kaksiosainen sukunimi siinä pahassa tapahtumassa. Hänestä tuli syntinen ihminen sen yhden pahan tapahtuman jälkeen, sen tottelemattomuuden jälkeen. Joten nyt kaikkia ihmisiä, kun kutsutaan koko nimeltä, niin sanotaan syntinen ihminen. Ja se on kelju, kun tämä asuu täällä kaikkien sisuksissa, tämä kapina, tämä laittomuus ja tämä rakkaudettomuus. Se on tuolla sisuksissa. Ja sitä voidaan jonkun verran peittää, mutta ei tietenkään kaikilta. Jeremian kautta Jumala sanoi, että petollinen on sydän ylitse kaiken ja pahan ilkinen. Siis tämän sanan mukaan tänne suvijuhlille on tullut pahan ilkisiä ihmisiä. Vaikka te hyvältä näytätte ja hymyilette ja laulatte aivan ihanasti ja nostelette kättä ja jalkaa, mutta itse asiassa tuonne sydämeen syvälle kun katsotaan, niin taisi tulla petollisia ja pahailkisiä ihmisiä juhlille. Ja sitten Jeremia sanoi, että kun sydän on tämmöinen, hän jatkaa, että kuka taitaa sen tuntea. Se on niin petollinen ja paha ilkinen ja juonikas tuo ihmisen sydän, että hän joutuu ihmettelemään, että hän sitä kukaan oikein tunnekaan. Mutta sitten Jumalan suunnitelmissa tänne tuli toinen minä olen. Ja hänen nimensä, se ihan käskettiin panemaan hänelle sellainen nimi. Hänen nimensä on oleva Jeesus. Minä olen Jeesus, jota sinä vainoat, sai kuulla sanan toisen valon välkkeessä myöhemmin eräs henkilö. Minä olen Jeesus, jota sinä vainoat. Minä olen hyvä paimen. Minä olen tie, totuus, elämä. Minä olen. Ja varmaan juutalaisia, uskovaisia, pappeja ja muita eniten suututti Kristuksen julistuksessa tämä, kun hän usein sanoi, minä olen. Eli hän sanoi olevansa Jumala. Mutta meitä se lämmittää. Minä olen totuus, minä olen tie. Minä olen hyvä paimen. Ja tällainen kutsuja on meidän keskellämme. Ja Johannes sanoo hänestä, että hän tunsi kaikki. Eikä tarvinnut kenenkään todistusta ihmisestä, koska hän tiesi itse, mitä ihmisessä on. Ja minä olen onkin keskellämme, koska Kristus sanoi, että missä kaksi tai kolme on kokoontunut minun nimeni, siinä minä olen heidän keskellänsä. Ja nyt me olemmekin Herran Kristuksen edessä. Kaikki. Kutsuttuina, vedettyinä, tavalla ja toisella tänne tuotuina. Me olemme suoraan Kristuksen edessä ja hän tuntee sydämet. Ja kun äsken näytti niin iloiselta ja hyvältä, niin minä ajattelin, että meinköhän me nyt pilaamaan tämän homman, kun minun mieleen tuli kertoa vähän meidän sisuksista enemmän. Että päästäisiin pohjilleen. Päästäisiin sille kohdalle, jossa
Kristus parhaiten kohdataan, sillä hän ei ole milloinkaan luulojen tasolla eikä korkealla kohdattavissa, vaan hän tuli alas syntisiä pelastamaan. Ja jos ulkonaisesti katsotaan, niin kyllähän tämä joukko nyt on jo sellaista joukkoa, että eihän tänne kuin poliisiakaan tarvinnut kutsua, hyvin montaa kymmentä ainakaan on näkynyt. Niin eiköhän ole hyvää porukkaa. Ja muutenkin ihan valio joukolta näyttää ulospäin, mutta kun minä olin tuolla Kuopiossa toisissa 40-vuotisjuhlissa, näissä kansanraamattoseuran juhlissa kevättalvella, niin minä kyllä säikähdin, että näinköhän minä suututin nuo kuopiolaiset, kun minä menin puheessani kato sanomaan niille, että kyllähän te aika enkeleiltä näytätte. Tässä minä hankin tainnut tulla huorin tekijöitä ja aviorikkojia ja murhamiesten kanssa juhli. Silleen sanoin ja kattelin niitä ilmeitä ja varmaan ne oli sen verran nöyriä ihmisiä, että ne eivät tainneetkaan suuttua minuun. Ja vaikka tämä on niin juhlava ja iso tilaisuus, niin itse asiassa kun Kristus katsoo tätä joukkoa, niin näinpä taitaa olla nytkin. Hän sanoi ihmisen sydämestä niin suorat sävelet kuin ei kukaan muu. Hän sanoi, että ihmisen sydämestä lähtevät pahat ajatukset. Haureudet, varkaudet, murhat, aviorikokset, petollisuus, häijyys, Jumalan pilkka, ylpeys, mielettömyys. Ja melkein tekisi mieli sanoa, että tässä on meidän sukunimiemme lisäksi, kun se on syntinen ihminen, niin sanottu ihan etunimi. Tässä luettelossa on semmoisen almanakan nimet, että pois tiehe. Mutta onko helppo omistaa näitä, vai onko vaikea? Suoralta kädeltä saattaa tuntua vaikealta ajatella, että minäkö olisin huorintekijä tai aviorikkoja tai murhamies? Pois se minusta. Enkä mä ole sentään varastellut ja enkä me niin kauhean ahnekkaan ole. Niin voisi ensi kädeltä ajatella, mutta silloin kun me ollaan Kristuksen edessä, me ollaan totuuden edessä. Ja Jumala katsoo syvimpään. Ja minä luulisin, että silloin kun ihminen suostuu sanomaan oman etunimensä myöskin, kenties pahalta tuntuvan huorintekijä syntinen ihminen, varas syntinen ihminen, murhaaja syntinen ihminen, ahne syntinen ihminen. Taikka jos ei näissä löytäisi itseään, niin entäpä sitten, jos täällä onkin ylpeä syntinen ihminen? Kristus nimittäin, kun laki oli annettu ja siinä lueteltiin näitä asioita, niin sanoi muun muassa, että te olette kuulleet sanotuksi, älä tapaa, mutta minä sanon teille. Joka vihastuu veljeensä on murhaaja. Mitenkäs on käynyt meille tässä asiassa siellä elämän arjessa, kun oltiin työpaikalla ja oltiin perhe-elämässä ja siellä oli murrosikäiset muksut ja siellä oli juoppomies ja siellä oli nalkuttava nalkuttava nainen ja uhmaikäiset muksut, jotka haistatteli ja paiski ovia, niin pistikös vähän niin kuin vihaksi ja rupeskos kiehumaan? Ja tulikos ulos vai eikös tullut? Vai jäikö joku kantamaan kaunaa ja katkeruutta toiselle ihmiselle
avioeron jälkeen tai uskottomuuden jälkeen tai miten se olikaan. Onko meillä juhlaihmisillä tänään sulat välit? Olemmeko me antanut anteeksi vai onko puukko hihassa tai katkeruus sisuksissa? Totuuden kanssa pitäisi lähteä eteenpäin meidän. Taikka sitten sen kuudennen käskyn kohdalla, siinä moni voisi luistaa ja mennä ohitse, ellei Kristus olisi sanonut, että entäs se sydän ja silmä. Toisista voi helposti luetella ja sanoa, se oli semmoinen ja semmoinen ja semmoinen ja semmoinen. Ja tuomioita voi tulla. Ja lyödään selkään toista ihmistä kuin puukolla. Pahan ilkisiä puheita, moittivia, tuomitsevia puheita, jos ei ole menty itse. Kun Kristus niitä tuomitsevia miehiä puhutteli hienosti, niin hän sanoi näin, että joka teistä on synnitön, heittäköön ensimmäisen kiven. Jos Jumala saa katsoa syvälle ja Pyhä Henki, totuuden henki saa näyttää meille asioita, niin täältä löytyykin meitä, joilla on ruma etunimi syntisen ihmisen sukunimen edellä. Taikka ylpeys, jos joku jäisi kaikissa näissä mukaan ehjäksi ja luulisi olevansa parempi muita, niin hänellä on kahtalaiset synnit mukanaan. Kristuksen sanojen mukaan. Ja tämä ylpeys olisi kaikkein pahinta. Näin rumia mie puhuin ja näin pahoja juttelin, mutta en mie muuta oikein voinut sen takia, että sieltä vasta juhla alkaa, jossa Jumalan henki saa puhutella meitä pohjaan asti ja tehdä meistä syntisiä ihmisiä, joilta kivet alkaa pudota pois. Vai toitkos kiviä mukanasi? Sanan kiviä ja mielen kiviä ja pahan puhumisen kiviä. Miten herkästi täällä Jumalan seurakunnassakin kivet lentelevät ja miten herkästi täällä Jumalan ihmisten keskellä syntyy hajannusta ja toisen tuomitsemista ja halveksimista. Ja nyt meitä kutsutaan tänään tekemään täyttä totta, tulkaa. Käykäämme oikeutta keskenämme, sanoo Herra. Ja siellä, missä kova ja ylpeä mieli, vaikkapa sen häijyn vaimon, se hyvä mies, joka on aina melkein ehjänä säilynyt niissä kotiriidossa, kun mamma on naputtanut kauheasti ja lennätellyt vaikka vähän lautasia ja laseja siellä, niin mies on ollut kuin viilipytti vaan ja jäänyt niin hyväksi aina kaiken röpinän jälkeen. Niin saattaisi käydä niin, että jos Jumalan pyhä henki puhuttelee sitä häijyn vaimo hyvää miestäkin, niin se saattaa eräänä päivänä kuule pudota polvilleen sen vaimossa viereen ja sanoa, että olen minä ollut aika kova ja ylpeä ja oma hyväinen ja halveksinut sinua. Armahtaskohan tuo Jumala minuakin? Taikka se mies, joka on juomarimies ja vaimo on sille huutia antanut, niin entäpä jos se eräänä päivänä sieltä palaajaakin? Sellaistakin voi tapahtua, kun Kristus hoitaa, mutta sen alkoholimiehenkin pitää suostua syntiseksi. Jos se vaan puolustelee ja kiertelee sitä aina, niin tuolla AA-liikkeessäkin niin ne sanoo, että pitäisi suostua siihen, että minä olen tällainen. Ja Kristus kutsuu meitä, siskot ja veljet, kaukaa ja läheltä tulleita tänä iltana parannukseen. Eikä kenenkään muun kohdalla kuin omalla kohdalla. Miten on sen nöyryyden ja rakkauden laita ollut? Ja rakkaudettomuus, se on pahin synti.
kiviä ja rakkaudettomuutta. Ja kovaa mieltä saattaa helposti tulla, kun ihmiset kokoontuvat. Mutta siellä, missä Kristuksen eteen tullaan, niin siellä saattaa alkaa särkyminen ja sulaaminen. Hän kutsuu meitä tilille toisaalta, mutta sittenhän siinä sanottiin, että vaikka teidän syntinne ovat veriruskeat, ne tulevat lumivalkeiksi. Niinpä siis, hyvät ystävät, kun lähdetään jatkamaan tätä juhlaa, niin jokaisen meistä on tehtävä tili itsestänsä. Ja silloin saattaa käydä niin hyvin, että semmoinen siunauksen mieli ja henki alkaa levitäkin meidän keskuudessa. Ja semmoinen särkynyt mieli. Ja se vetää meidät ristin juurelle. Ja siinä tapahtuu aina ihmeitä. Siinä tämä syntinen ihminen saa kuullakin Kristukselta, että en minä ole tullut terveitä varten, vaan sairaita varten. En ole tullut kutsumaan vanhurskaita, vaan syntisiä. Ja syntisten ystävä liikkuu täällä tänään. Ja jos joku tuli jo valmiiksi lyötynä ja mukiloitunut ja mukurat mielessään, niin kuin täällä sanottiin, niin tuo Herran rakkaus saattaa ne hoitaa täällä pois. Ei myötämöisin kyllä, ei niin valmiita tule. On miekin 40 vuotta yrittänyt ja ollut ja tullut ja kaikilla suvijuhlilla ollut, mutta aina mie on vaan kuule tullut niin syntisenä miehenä, jolla on syytä parannukseen, mutta ei minua milloinkaan vapahtaja lähettänyt pois, kun ristin juurelle olen sydäntäni milloin millaisenakin asetellut. Ja pelkään pahoin, että tänne on tullut veljiä ja siskoja, joille on matkalla käynyt sillä lailla, että elämän arjessa ja siellä kiusoissa ja niissä pyörityksissä, niin on tullut ihminen pienemmäksi ja pienemmäksi ja hän alkaa ajatella, että Jumalapa ei taidakaan enää huolia minusta. En minä oikeastaan kuuluisikaan koko juhlajoukkoon, kun taidan olla jo ihan luopio ja kylmettynyt ja katkeroitunut, kun minä en oikein Jumalallekaan jaksanut anteeksi antaa, kun hän on sallinut tuommoista ja tuommoista elämää. Mutta tässä ollaan yhdessä vastaan ottamassa Kristukselta, joka on syntisiä ja sairaita varten tullut, niin uutta tuoretta armoa ja anteeksi antamusta. Ja Raamatussa puhutaan siitäkin, että Herra antaa uuden nimen sitten myöhemmin. Valkoisen kiven ja uuden nimen. Ja minusta näyttää siltä, että hän antaa jo tällä matkalla tämän uuden nimen. Ja etunimen kohdalle tuleekin armahdettu syntinen ihminen. Armahdettu syntinen ihminen. Ei se ole sen kummempi tuo ainakaan kuin armahdettu syntinen. Se on eelle ja tuo ritu tuossa. Niitä ne vaan on, vaikka ne on niin hyviä uskovaisia. Ne on tuollaisia uunituoreita. Niin onhan ne parempia vanhasta, sehän on selvä, mutta armahdettuja ne vaan on. Ja ihminen on matkalla samalla kertaa syntinen ja vanhurskas. Ja siihen on kova paikka tyytyä, se on nöyryyttävää, mutta ihanaa se on, kun siihen saa tyytyä. Ja sitten tämä anteeksi antamus, se iloisempi asia, sitä minun tekee mieli vähän sanoa, vaikka ilta on jo pitkällä, mutta eihän tuonne satteessa tai niin kiire olla. On valtava ihana asia, että saa julistaa evankeliumia, ilosanomaa syntisille. Ja sitä varten se Herra kutsuu seurakunnassaan meitä yhä uudestaan Jumalan palveluksiin ja ehtoollispöytään ja alttarille ja keskusteluihin ja sanan saarnan alle varsinkin. Että ihminen kuulisi tänne elämänsä laaksoihin ja monttuihinsa evankeliumi ilosanoman. Minä olin viime kesänä
poikani häissä. Ne oli kyllä hänellä jo toiset häät, kun sitä sattuu elämässä semmoista vaikeaa ja niitä purkautuu niitä liittoja. Mutta oli hyvät häät. Poika oli tullut uskoon ja löysi uskovan kaveri ja sillä viisi. Mutta minä olin kuullut kato isoilta pojilta ja semmoilta sivistyltä herralta sitä aina kuulee reissussa yhtä ja toista pukeutumisiakin nähden, niin minä olin kuullut, että tuommoisissa paremmissa juhlissa niissä pitäisi olla miehillä semmoinen valkoinen paita. Ihan valkoinen paita. Ja vaimo kysyi jo viikkoa aikaisemmin, että onko sulla valkoista paitaa? On, Veikkonen, on varmaan minulla niitä. No meihän kahtuma. Ja mie menin sitten komerolle ja löysin 50 nailonpaitaa. Niitä oli 20 vuoden takaa siellä niitä sodanjälkeisiä nailonpaitoja. Ja mie toin niitä sinne 50 vaimolle ja sitten on Veikkonen, nämä on ihan ehjiä paitoja vielä. Kyllä minulla näitä on. Vaimo katsoi minulle vähän niin kuin pikkusen alta lipaan ja sanoi, että ootko sinä tosiaan tullut noin huononäköiseksi? No kyllä nämä on valkoisia. Eikä ole kuin kellon harmaita, sanoo vaimo. Ja niin se vaan minun pommitti, että eihän sinä ajattelut muuta kuin lähti Mikkeliin paijan ostoon. Ja minä sitten ostin paijan siellä ja tulin kotiin, niin minä sallaa vaimolta menin rinnastamaan sitä uutta paita niihin vanhojen kanssa. Ja kyllä se on, ne oli kyllä kellaharmaita sen rinnalla. Minä saan aika hyvän saarnan siitä, että Jumalan edessä ei kuule omaa vanhurskauden vaate. Vaikka se näyttäisi jotakuinkin hyvännäköiseltäkin, niin Jumalan edessä se on vaan kuule kellaharmautta ja saastaisuutta, niin kuin siellä sanotaankin, että ihmisen vanhurskaus on kuin saastainen vaate. Mutta Kristus tänä iltana, kun hän kutsuu meitä tilille, niin hän antaa täysvalkoisen. Hänen annettiin pukeutua liinavaatteeseen, hohtavaan ja puhtaaseen. Se liina on pyhien vanhurskautus. Ja sellaista täällä kuule tapahtuu tällä suvipäivillä siellä penkissä hiljakseen, kun ihminen rippiänsä tekee ja suostuu nöyrtymään, sanomaan oman etunimensä oikein ja suostumaan itse parannuksen paikalle, niin silloin tämä vanhurskaus, joka annetaan lahjana, tämä anteeksi antamuksen valkoinen vaate, niin se annetaankin tälle ihmiselle. Ja johan on hyvä kuule olla juhlissa, kun synnit anteeksi, tuore armo ja saa sukunimekseen kirjoittaa edelleen mielessään armahdettu syntinen. Kerran Kristus sokeelle miehelle teki kysymyksen, joka oli huudellut hänen peräänsä, niin Herra kysyi, että mitä tahdot, että minä sinulle tekisin? Tämä mies sanoi, että saisin näköni jälleen. Kristus on edessämme tänään ja ajatellaanpa sillä lailla, että sinä vain olisit tässä teltassa ja Kristus. Unoha kaikki muut nyt. Ja Kristus kysyisi sinulta, että mitä sinä juhlille tullut tahtoisit, että minä sinulle tekisin. Sano se, mitä sinulta puuttuu. Kerro hiljaa siellä sydämessäsi. Miltä näyttää, mitä puuttuu. Jospa vaikka olisi sanottava sillä viisi, että saisin näköni jälleen. Silloin kun Pyhä Henki kirkasti meille Kristusta ja syntisyyttä, niin ensin syntisyyttä ja sitten Kristusta, niin mikä oli parhaiten näkyvillä? Se oli yksi teko. Se on täytetty, ristin teko. Ja nyt on lupa kuule katsella ristille ja Kristus sanoi, että saan näkösi, luota minuun.
Minä olen velkasi maksanut ja sinut puetaan juhlavaatteisiin valkoisiin lahjavanhurskauteen. Nyt tänä iltana ja jatkossakin näille juhliin. Kiitos, että kuuntelit. Tue toimintaamme kansanraamattuseura.fi/lahjoita. Siunausta päivääsi!